Kuuluuko tästä mitään, kun tää on tälleen pinossa tää? Kuuluu varmasti. No niin, Hanna. Milloin sä oot viimeksi käynyt dateilla, treffeillä? Siitä on kyllä aikaa. Se oli viime vuonna joskus. Mutta en muista kyllä nyt ihan tarkkaan. Milloin sinä, Tinka? No, siitä on muutamia vuosia, mutta että en ole nyt viimeisimmän eron jälkeen käynyt kyllä vielä kertaakaan. Joo. Nythän siis meillä on tässä Naamiot putoo podcastissa aiheena parasta ennen, mutta maku tallella. Eli siis sinkkuudesta ja deittailusta. Täällä kaksi tällä hetkellä sinkkunaista puhuu. Tämä oli mainospuhe. Ja niin, nimenomaan väärinkäsitysten välttämiseksi, niin tämä ei ole mikään deitti-ilmoitus tuplana. Video vaan niin kuin ihan yleisesti ja omia näkemyksiä sitten siitä. Niin, kyllä. Mulla on taas kuitenkin tämä käsikirjoitus täällä mukana, koska se oikeasti helpottaa mun oloa niin paljon tässä tilanteessa. Katsotaan, kuinka paljon tätä tarvin tällä kertaa. Mutta joo, siis meillähän on varmasti molemmilla aika kirjavakin deittailu ja parisuhdehistoria. Ei ehkä mennä silleen kauhean yksityiskohtaisesti niihin menneisiin. Vai mitä oot mieltä? Joo, ei täällä viittisi nimiä ruveta kyllä jakele. Joo, ei välttämättä joo. Mutta sitten kuitenkin sen verran haluan itse kertoa, että minähän olen aikanani tehnyt aika vaivaannuttaviakin lähestymisiä miehiin. Ja sitten vasta jälkikäteen olen tajunnut, että se liittyy nimenomaan siihen, että kun mulla ei ole ollut sitä käsitystä niistä sosiaalisista koodeista. Just niin kuin edellisessä jaksossa viittasinkin, että ei ole ihan välttämättä hallussa ollut, eikä ehkä vieläkään välttämättä ole kaikki nämä tämmöiset sosiaalisuuden just koodistot. En mieti, onko mullakaan, mutta mikä hiton koodisto? Niin. Mikä hiton koodisto? Tämä just. Eikö se olisi tosi helppo, kun voisi vaan sanoa, että hei, me on kiinnostunut sinusta, oot se kiinnostunut minusta. Niin kuin, että mentäisiin vaan silleen. Niin, että kun menet Prismaan kauppaan, niin silleen. On käynyt joskus mielessä, että kun sunnuntai-iltaisin siellä on paljon sinkkuihmisiä liikenteessä, niin miksi ei? Kukaan ei. Kaikki kattelee vaan toisiaan, niin kuin tai silleen vilkuilee tai muuta ja menee yksin koppineen kassalle ja lähtee hittoon sieltä. Niinpä. Tai just niin kuin minä teen usein, että menen ihan silleen, että en katso ketään ja suunnilleen sen näköisenä, että kukaan ei uskalla varmaan edes lähestyä. Mut joo. Mut tosiaan nykyään on sitten taas se tilanne, että kun on just joskus tehnyt niitä semmosia. Haluatko yhtään tätä avata, niin kuin mikä tämmöinen lähestyminen niin kuin voisi olla? No. Ja kerron sitten omaani. No minä olin vähän varautunut, että minä en ehkä mene niihin yksityiskohtiin, mutta sanotaan näin, että aika sellaista niin kuin suoraviivasta justiinsa. No kuulostaa tutulle. Miekin on vaan mennyt ilmoittaa, että minä otan sinut ja se oli sitten siinä. Siitä koitui ihan hyviä asioita. En tiedä mikä älypäläs se oli, mutta ihanaa. Ihan aina näin niin suorasukainen on, mutta joskus vähän nuorempana. No joo, nimenomaan ehkä joskus nuorempana, että nykyään sitten ehkä jopa vähän ylimiettii ja sitten ei oikein edes uskalla lähestyä, koska sit mun on myös tosi vaikea lukea sitä, että onko joku kiinnostunut minusta vai ei. Mutta sitten taas tässä on myös se toinen puoli, että sitten en myöskään tykkää siitä, että jos joku on niinku liian intensiivinen siinä
semmoisesta niin kuin liian intensiivisestä kontaktinotosta. Joo, ja painostuksesta. Tässä nimittäin juurikin päivä, kun sen jälkeen kun erosin, niin mä en väkisin. Siis ei kiitos nyt just mitään, että mä oon eilen eronnut, niin pitäisi vaan niin kuin hypätä kelkkaan, että kun on sit sinkku, niin se tarkoittaa, että on sinkku ja niin kuin näin, ja mä en tykkää semmosesta niin kuin väkisin, ja kuka niitä menneitä enää niin kuin miettii, että niin kuin, anteeksi vaan, että kyllä niin kuin minä haluan käsitellä omat asiani ja ne menneet ja mennä sitten eteenpäin, että niin kuin, että tavallaan, että niin kuin, oli se päivä tai 2 viikkoa tai puoli vuotta sen jälkeen, kun on eronnut, niin kuin vapaata riistaa niin kuin heti. Tai siis, että tavallaan, että joku respekti niin kuin mun mielestä pitäisi olla siinä kohtaa. Että Tai voihan sitä siis niin kuin lähteä tutustumaan ihan silleen kaverina tuollaisessakin tilanteessa, mutta toki jos se tuntuu sekin niin kuin tavallaan liian nopealta jotenkin. Niin, tai jos ne ei vaan ole sun tyyppisiä, niin kuin, että niin. Tiedät jo valmiiksi, että sä et tule saamaan mitään vastavuorosta, niin en minä kyllä rupea kaveraamaan semmoisten kanssa, enkä katteleeka. Joo, ja kyllähän se kaveruus sitten kuitenkin on sitä, että sitten on jotain yhteistä. Siis niin, silleen. Kyllä. Mutta joo. Mutta siis joo, tuohon piti vielä lisätä, että sitten on vähän niin kuin päätynyt siihen, että tuolla menee itse semmoisen maskin kanssa, että sitten näyttää siltä, että niin kuin ei olisi kenestäkään kiinnostunut. Ja monesti niin kuin itse tiedostan sen, että ei hitto, että me on täällä taas silleen niin kuin vähän niin kuin blogissa. Niin, ja vähän silleen tavallaan, että ehkä saatan näyttää siltä, että en edes antaisi kenenkään lähestyä. Mä en tiedä, sit mulla on taas silleen, että mua lähestyy ihmiset, mutta sitten minä taas menen nappailemaan sen kerran nyt joskus, jos ravintolaelämässä on tai muuta ja joku on yksin liikenteessä. No niin, tuu meidän kanssa istuu tänne, lähde tänne pöytään ja niin kuin, että mitäs täällä yksin oot. Ja usein ne ihmiset niin kuin tulee ja ne on miehiä, ne on naisia, mutta sieltä ne on ollut kyllä hyvin upeita kohtaamisia ja niin kuin ystäviksikin jääneet, niin kuin, että ystäviä jäänyt niin kuin niistä, mutta se ei ole mitään, että käynpäs pokaamassa tuosta, vaan niin kuin semmoista pyyteetöntä, että kotona joutaa ottaa hiljaisuuden ja olla hiljaa, mutta kyllä minä haluaisin puhua ihmisten kanssa ja sosiaalisoida silloin, kun menee niin kuin jonnekin. Me ollaan niin päinvasta. Siis musta on kiva mennä baariin. Siis että jos on vaikka jotkut illan istujaiset kavereiden kanssa, niin musta on kiva mennä sen jälkeen baariin, mutta minä en halua, että minulta enää oletetaan, että me keskustelen siellä tai sosialisoidun, koska musta on tosi mukava istua siellä baaripöydässä, kuunnella muiden juttuja, niin kuin seurata, että me ollaan kyllä ihan niin kuin jotenkin vissiin yö ja päivä tässäkin asiassa. No varmaan, mutta ei se haittaa. Mun on jotenkin tosi vaikea ehkä siinä ympäristössä keskittyä siihen sen takia, kun siellä on niin paljon sitä taustahälyä ja jos on monta ihmistä, niin sitten jotenkin se, että pystyisi tavallaan pysymään mukana siinä. Että jos on kahdestaan jonkunkaan, niin se vielä tietty onnistuu, mutta sitten jos on useampi ihminen, niin minusta on ihan mukava vaan kuunnella. Kun sitten jotkut joskus kysyy, että no onko kaikki hyvin? On. Minusta vaan tulee hiljainen. Että minusta on tosi mukava kuunnella, kun te keskustelette. Että kyllä minä lähtisin pois, jos minä en haluaisi olla täällä. Että sekin jotenkin, mutta joo. No viimeksi, kun minä yhden nappasin siitä meidän pöytään, niin siihen tuli jotain muitakin. Niin sitten hänen kanssaan halusin siinä keskustella ja muuta ja näin. Ja sitten ne muut siellä, yksi laulaa mulle koko ajan karaokea ja kaikkea. Ja niin kuin, siis, mullakin siinä kohtaa meinasi niin olla silleen, että kiitos vaan, kiitos. Mutta niin kuin, että kiva laulu ja silleen, niin kuin, että kaunis ele ja näin, mutta ei pysty niin kuin, ihan keskittyä niin moneen asiaan samaan aikaan. Joo, niin. Joskus ennen muinoin, kun Kouvolassa oli mullikanssi vielä vireessä, niin ei siellä puhunut kukaan kellekään. Kaikki istui omissa pöydissä ja just semmoista suppujuttua. Niin sitten mä kaverin kanssa, että anteeksi vaan Kouvolan sanomat. Mutta mentiin röökikoppiin, että moi, että me ollaan Kouvolan Sanoman toimittajia niin kuin, ja kyselemään jotain kysymyksiä niin kuin siinä.
juhlakuteet päällä ja muuta. No sitten ne ihmiset alkoi niinku juttelemaan ja kertoa, ja en minä muista mikä se kysymys enää edes oli, että mitä me niiltä kyseltiin. Mutta sitten me kerrottiin, että ei me mistään Kouvolan Sanomista olla, että sanottiin kaikille, keltä kysyttiin, että meitä vaan ihmetyttää, kun ei täällä ihmiset niinku puhu, että tämä on niin suppeeta niinku tämä meno, mutta että en minä koe, että se on enää nykypäivän niinku ehkä ihan niin samanlaista. Niin. En tiedä sit, mistä toi johtuu. Että onko toi ihan vaan sit jotain suomalaisuutta vai voisiko olla, että noi koronasulut ja muut on vaikuttanut, että ihmisistä on tullut, vai oliko se ennen sitä? Se oli ennen sitä, että tästä on kyllä ihan aikaa jo. Joo, okei. On kyllä aika jännä. Mutta niitä onneksi vaan nauratti sitten, kun tämä huijaus tuli ilmi. Niin sitten kun täällä ei kukaan juttele eikä puhu kellekään mitään, no niin on, että vähän on tämmöistä sisäpäin lämpiävää, niin kuin, mutta mun mielestä se on muuttunut. Joo, mutta on sillä kun itse ajattelin, että minä olen jotenkin poikkeuksellinen, että kun minä tykkään istua hiljaa siinä porukassa. Mutta ilmeisesti se on sitten, ei olekaan välttämättä niin. Niin ja tokihan nyt siis ihmiset lähtee liikenteeseen, voi olla, että ne haluukin olla niin kuin omineen ja silleen, mutta että jos siellä on 200 ihmistä niin kuin, ja kaikki on hiljaa, niin... Niin, mutta en minä nyt sitten taas sitäkään, en ehkä itse lähtisi olemaan omineni välttämättä baariin. Et se on eri asia olla porukassa ja seurata sen porukan keskustelua kuin olla omineen. Niin, kyllä. Et kyllä se on sitten ihan muut paikat, missä sitä on sitten ihan haluaa olla rauhassa. Että kyllä vaan. En tiedä. Mutta siihen vielä, että jos ja kun menen tuolla sen näköisenä, että ei tarvitse tulla juttelemaan, niin se ei tarkoita sitä, ettenkö olisi kiinnostunut ihmisistä. Niin. Mutta sitten vanhemmiten on kuitenkin selkiytynyt se, että minkälaista kumppanuutta sitä toivoo. Et itse on ainakin tullut paljon tuskailtua sen asian kanssa, että ensinnäkin, että minkälainen suhdemuoto lopulta olisi itselle sopiva. Ja sitten myös käyty oppikoulua siitä, että monet salamaihastumiset, mulla on tosi vauhdilla kyllä jotkut lähtenyt, sama. ihmissuhteet, joo. Niin ne on sitten kuitenkin voinut johtua sit vaan tarrautumisesta tavallaan siihen ihanaan tunteeseen sen sijaan, että olisi nähnyt sen ihmisen sellaisena kuin se on, tai itsensä sellaisena kuin on. Et koska sitten on ollut ehkä joskus jotain hylkäämisen pelkoa, että on vähän niin kuin sit myötäillyt sitä toista myös. Niin, sama on itselläkin semmoinen tunnelukko on, mutta näin vanhemmiten kun sen tiedostaa, niin tavallaan eipä ole kuolema tullut kertaakaan, niin kuin, vaikka hylkäämisiä tulee kuinka ja silleen, että se vaan kuuluu tähän elämään. Niin, ja kaikki ne opettaa. Kyllä, juuri näin. Mutta sitten niissä suhteissa mulla ne on sitten taas, tämä on tavallaan vähän viittaus sitten siihen edellisen jakson aiheeseen, että sitten just kun on vähän pienentänyt itseään, niin mulla on ainakin johtanut sitten melkoisiin tunteen purkauksiin. Niin, se on totta tavallaan, että niin kuin jos et sä voit täysin olla sä ja sit sä joudut koko ajan niin kuin tavallaan laittaa itsesi paljon pienemmäksi, niin kyllä se jossain vastuussa, siis niin kuin, että ei tästä tule mitään. Jos sua ei vielä kuulla sen lisäksi niin kuin siinä tai niin kuin yritetään jo toiselta puoleltakin pienentää, niin kuin vielä sen lisäksi, niin se ei ole kyllä hyvä kombo. Joo. Ei todellakaan, mutta ehkä nekin kohtaamiset on ollut sitten kuitenkin tarkoituksenmukaisia, että tuskin. Niin, minä ajattelen, koska kyllähän ne osoittaa, niin kuin, että tavallaan mitä meissä on niin kuin niitä kohtia, että jos emme tiedosteta niitä, niin sittenhän me toimitaan miten sattuu ja valitaan semmoisia ihmisiä, mitkä ei niin kuin todellakaan välttämättä ole meille hyväksi. Esimerkiksi niin kuin kiintymyssuhdemalleista sen verran, niin kuin, että minua nauratti tuossa, että pitäisikö ruveta kysymään deittikumppaneilta, että tiedätkö mikä on kiintymyssuhdemalli?
ja mikä niistä siellä oot, koska se on ihan hirmuisen tärkeä niin kuin tieto ja siellä on yksi semmoinen malli, kenen kanssa minä en voi olla. Mm. Ja se ylipäätään, että onko toinen henkilö kiinnostunut kääntymään itseensä tai tutustumaan itseensä. Että on paljon sellaisia parisuhteita, että ne ihmiset on vaan yhdessä, vaikka sitten jotenkin se on jotenkin nähtävissä, että se ei ehkä toimi. Tai voisi ehkä toimia, jos ne kääntyisivät itseensä. En tiedä. Mut joo. Minä ajattelen sen silleen, että jotta voi sitoutua toiseen, niin ensisijaisesti pitää sitoutua itseensä. Sepä. Että tavallaan, jos sä vaan ulkoistat kaiken, niin se ei tule pelittää, koska joutuu piilottelemaan asioita itsessään ja niin kuin, silloin on kunnon maskinassulla, että ne asiat, aidot, autenttiset asiat itsessään ei tule kyllä niin kuin näkyväksi silloin. Joo, samaa mieltä on itse, että itseensä pitää tutustua ensin. Itsensä pitää tuntea hyvin ensin, ennen kuin on oikeastaan valmista. Ja tokihan sitä voi tehdä yhdessä toisen kanssa myös sitä matkaa. Kyllä, ja sehän olisi ihan parhautta, mutta että se vaatii aikamoisia valmiuksia. Ja äskeiseen haluan vielä sanoa sen, että minähän en tietenkään voi sanoa kenenkään parisuhteesta. Enhän minä näe, mitä siellä tapahtuu. Että ei ollut tarkoitettu niin, että minä että olisin joku tietäjä, että mikä mulle näyttää joltain, vaikka ettei toimi, niin voin olla täysin väärässä. Että pahoittelut, jos joku tästä nyt mielensä pahoitti. Siis yleensäkin nämä on meidän kokemuksia ja näkemyksiä, niin kuin ei sitä, että ollaanko tässä oikeassa, niin kuin vai ei, vaan että miten me asia ja elämä ja suhteet ja kaikki, mitä tässä ikinä onkaan, niin nähdään, niin ei sun tarvi anteeksi pyydellä. Joo, se on taas just vaan tätä, että pelottaa, että tuliko taas sanottua jotain. Hyvin sä vedät. Kiitos samoin. Mitä sitten? Meidän podi, me voidaan avautua tässä ja puhua meidän tarpeista, näkökulmista, meidän tietoisuudesta käsin näitä asioita. Ja on ainakin itse vaan sanoa, että niin paljon kokemusta tästä maailmasta, ja sieltä on tullut kakkaakin niskaa niin paljon, että kyllä sitä tietoakin on. Koska niistä on opittu ja niistä on kasvettu ja ennen kaikkea oman sisäisen maailman kautta. Että tänä päivänä sitä tietää kyllä mitä haluaa ja mihin ei enää lähde. Sepä. Joo, nyt tuli. Mutta siis mä oikeastaan tämän takia, kun silloin puhuttiin näitä aiheita, niin siis en ollut missään deittiäpissä enkä silleen, mutta siis vaan mielenkiinnosti niin siis yhteen tämmöiseen appiin, että minkälaisia ihmiset nykypäivän on, että mitä sieltä tulee vastaan ja miten asioihin suhtaudutaan, niin kyllä se melko lailla semmoista aika omanlainen maailmansa on, että toki ei pidä yleistää, että meitä on moneen junaan silleen, mutta ne kokemukset, mitä mulla on tältä reissulta, niin mua on esimerkiksi syytetty siitä, että onko mä, että jos mä oon joku kuuluisa urheilija tai personal trainer tyyliin, että mistä hän tietää, että sä oot sä, tai sitten, että tarkennatko vähän että miten? Se perustuu hänen kokemukseen siitä, että on tullut huijatuksi, niin sitten, että kun mulla olisi siellä merkkiä, että onko mä oikea mä. Mutta onko siinä kyse sitten ehkä just taas niistä naamioista? Niin. Että tavallaan, että sulla on ehkä jossain hetkessä voinut olla vaikka joku maski ja sitten ei se niin pitkä keskustelu ollut. Se tuli kyllä ihan alkuvaiheessa jo. Että näin sut jossain tuolla somessa, että ootkohan sä. Että me vaan, että mikä syy on tällaista olettaa, että mie olisi mie. Että tavallaan, että semmoista
tuommoista epäilystä sinne on tullut lisää, kun sitten taas toinen tyyppi oli sitä mieltä, kun puhuttiin, että milloin on jäänyt sinkuksi ja eronnut ja siis tälleen näin, niin sitten, että onko mie niin kuin vaan tästä näin, että kun naiset tekee kuulemma semmoista, että ne vaan ilmoittaa yhtäkkiä, että nyt se on poikki ja lähtee menee. Että onko mie semmoinen. Ai jaa. Että oliko tässä niin kuin tavallaan, että se mies niin kuin heitettiin vaan pois ja lähdettiin kävelemään. Tai siis silleen, että vähän niin kuin syyllistämisen meininkiä. Sitten mä, että kuulehan nyt. Perustuu johonkin hänen kokemuksiin tai hänen tämmöisiin tunnelukkoihin. Niin, ja sitten niin kuin siihen, että kun kavereille on sattunut niin paljon tällaista, että naiset kuulemma toimii tälle. No, mutta se ei tarkoita kuule, että minä sanoin sille, että äläpä niin kuin rupeaa yleistää, että minä olen rehellinen ja avoin ihminen niin kuin, ja sanon asiat hyvin suoraan, että mulla ei ole niin kuin semmoista tarvetta, mutta niin kuin jotenkin sieltä tulee semmoisia noiden epäilyjen myötä, niin kuin musta tuntuu, että semmoista pientä niin kuin läväriä nassulle. Joo, ja siis miten niin naiset tekee. Siis varmasti ihan yhtä lailla miehetkin tekee. Sitä paitsi suhteessa on aina kaksi. Näin minäkin hänelle kerroin. Joo, että ja sanoin, että sinä et tiedä, mikä siellä on ollut tilanne, että kun tämä on kahden kauppa, niin kun, että onko tämä naisihminen yrittänyt puhua asioista, heille ei ole keskusteluyhteyttä, että kyllä jotain merkkejä on aina, niin kuin jos oikeasti sä oot läsnä jonkun ihmisen kanssa, niin et sä voi niin kuin, niin kuin vaan ei niitä vaan voi ohittaa. Niinpä, varsinkin jos ne on sanottu ääneen. Tässä tartun taas siihen, että itsehän saattaisin ohittaa jotkut merkit, jos ei minulle sanallistettaisi niitä, mutta jo ymmärrän kyllä, että mitä tarkoitat. Niin, kiinnosti vaan sitten, niin kuin, että minkälaista se on, ja sitten on just niin kuin se, mitä on ollut aina niin kuin aika paljon, niin että annetaan niin kuin itsestä semmoinen kuva ja puhutaan niitä asioita, mitä että, niin kuin luullaan, että toinen haluaa kuulla, kun minä taas tykkää yhtään semmoisesta, se on suora puhe ja suoraan asiat voi sanoa ja niin kuin näin, että sitten musta se menee perseen nuolemiseksi. Niin kuin, koska onhan se sitä tavallaan, että okei, että jos mä heittäydyn semmoiseksi, kun sä haluisit mun olevan ja sit sä ihastutkin muhun tai jotain, niin mitäs sit kun se tulee se todellisuus vastaan? Hip hei saatana. Ihan oikeesti. Sepä se. Mutta aika paljon varmaan on tuolla deittiäpeissä just sitä naamioitumista, että siellä nimenomaan annetaan itsestä ne parhaat puolet, eikä olla avoimia välttämättä. Et itsehän olin kanssa siis aiemmin deittiäpissä, mutta lopetin sitten sen käytön, kun koin sen tosi raskaaksi. Se on jotenkin, kyllä. Joo. Sitten sieltä tulee tällaisia alaston juttukuvia ja sitten kun me en ole nyt mikään semmoinen kertakäyttö niin kuin hommelien perässä tai muuta vastaavaa, niin saatanan kukkahattu täti. Tai se, niin, no ei siinä mitään, anna tulla vaan, että sinustahan se kertoo, mutta et niin kuin, et missä on respekti, vähän herrasmiesmäisyyttä semmoista, niin kuin, että onko mä pyytänyt sulta niin kuin näitä alastonkuvia? En. Että multa menee kyllä heti semmoisesta makua, että siinä ei ole kyllä mitään semmoista toisen ihmisen kunnioittamista. Eri asia sitten kun on suhteessa, niin niitä voi lähetellä vaikka kuinka, mutta näin niin kuin ihan tuntematon ihminen. Joo, on se kyllä vähän erikoista. Joo, että itsehän on myös suoraan vähän niin kuin sitten blokannut, että jos on jotain tällaista lähestymistä, että ei se tunnu hyvältä. Mutta sitten toki siinä voi olla sekin puoli, että monilla miehillä voi olla myös tosi kovat paineet nykyään, että mitenkä tässä nyt pitäisi olla, mutta mehän ei tietty miesten puolesta voida puhua, että ei siitä sen enempää. Mutta joka tapauksessa, mitä tulee tähän, kun tällä hetkellä sinkkuna on ja ylipäätään tähän suhdemaailmaan, niin sitä suhtautuu itse aika rauhallisesti tässä kohtaa. Että, joo, yhden asiakkaan kanssa tällä viikolla just puhuttiin, että kun ei, niin kuin tässä ei etsitä enää lapselle isää eikä niin kuin tavallaan, niin että tavallaan että viihtyy itsekseen ja asiat on hyviä ja kaikkea kivaa ja tällaista näin, mutta sitten voi niin kuin tavallaan flowlla katsella, että mitä se elämä tuo hyvällä fiiliksellä. Ei ole mitään pakkoja, niin kuin ei ole
mitään niin kuin semmoista, että yksi punainen lippu, kun pikkusen vilkuttaa, niin heippa ja voi kävellä pois niin kuin tavallaan, että ei, että se on jotenkin niin kuin semmoista tosi kepeätä, semmoista ihanaa ja kepeätä. On, ja just se, että kun on tullut sinuiksi itsensä kanssa ja viihtyy hyvin yksin, mutta sitten on kuitenkin avoin just tutustumaan. Niin, kyllä. Ja kun sanoit noista kertakäyttöjutuista, niin joo, että itsekin totta kai toivoo kumppanuutta, eikä kiinnosta enää se semmoinen niin kuin kertakäyttöjutut, irtosuhteet sillä tavalla, mutta just se, että ehkä se jonkunlainen kiireen tuntu siitä. Niin. Että sellainen luottamus siihen, että kyllä se tulee varmasti vastaan. Että... Ja sitten se, että matkasta nauttii. Joo. Niin kun. Kyllä sit on tässä toki itselleen aikamoisia rajoituksiakin asettanut, kun on niin kuin lähtenyt tutustumaan siihen, että mitä haluaa ja mitä toivoo toiselta ja muuta. Mutta ehkä niitä rajoituksia voisi pikkuhiljaa alkaa availla. Niin. Kyllä. Et joskus se vaatii vähän semmoista ääripää hän menemistä ehkä, että pääsee sitten taas lähemmäs sieltä sitä keskustaa ja tasapainoa. Niin, kyllä. Ja sitten tie on auki joka suuntaan, että tavallaan niin kuin, että pystyy valitsemaan. Niin, sepä se. Ja just se, että että pystyy katsoa sieltä jostakin semmoisesta rauhantilasta käsin nimenomaan sitä toista ihmistä. Että ei mene niinkään just se tunne edellä. Siis totta kai se joku kipinä täytyy olla. Siis jonkunlainen semmoinen, että tuntee vetovoimaa tai sitten ei tunne. Joo. Ja sitten joko voi lähteä olemaan, että jos sitä vetovoimaa ei tunne, niin voi olla joko kaveri tai olla olematta. Mutta mitäs minä nyt olin puhumassa? Ja energia on myös yksi semmoinen, että niin kuin, mikä kertoo oikeasti totuuden aivan kaikesta, mikä on miehiä tai naisia yleensäkin. Että se on semmoinen, mikä valehtelee, että vaikka suusta tulisi ihan mitä tahansa muuta, mutta jos se on ristiriidassa sen energian kanssa, niin kyllä sen tuntee. Niin. Kyllä sen tuntee, että jos siinä on jotain semmoista, mikä ei nyt ihan oikealla tavalla resonoi tähän omaa energiaa. Niin, ja kyllä se on vaan niin, että sen täytyy iskeä jollain tavalla. Se ei tarkoita, että pitää olla joku isoperseinen podarimies niin kuin, tai silleen, mutta että niin kuin, mä tykkään ja hanureista, jos huomannut. Niin, vaan niin kuin, se ei ole niin kuin ulkonäkökysymyskään. Totta kai jollain tavalla niin kuin miellyttää, mutta että se tulee kuitenkin se, mitä sä tuot sun sisältä siihen niin kuin, ja miten sä kohtelet ja niin kuin, näin. Se on se kokonaisuus. Ja just niin kuin aiemmin olen sanonutkin, niin itsellä joskus on tuntunut, että ei ole täysin ehkä päässyt jotenkin sulamaan. Että myös se semmoinen maltti, että jos tuntuu, että yhtään, että on jotakin vetoa, että joo, että tästä, että voisi lähteä niin kuin katsoa, että miten tämä tästä menee. Sen kummemmin niin kuin alussa heti tekemättä mitään päätöksiä siis näin, mutta se maltti siinä, että saisi kaikessa rauhassa just tuoda esiin, koska minunkin saattaa helposti jännittää just uudet ihmiset, että mulle annettaisiin myös sitä aikaa jotenkin siihen. Niin. Että eikä sille pushing. Niin. Vaikka siitä on siis varmaan itsekin harrastanut joskus sitä, mutta se on voinut sitten taas tavallaan heijastua siitä omasta jostain epävarmuudesta. Niin, kyllä. Mutta sitten se, että kun on siihen sulanut siihen, että saa olla oma itsensä tai niinku uskaltaa jotenkin heittäytyä, niin sitten tavallaan se kokonaisuus. Että just se ei ole se pelkkä ulkonäkö, vaan että se tulee, sitten sieltä nousee ne kaikki eri puolet siitä ihmisestä. Ja kun ne saattaa just tulla silleen vähän hitaastikin tavallaan ne jotkut. Vähän nopeasti joskus tietää ennen kuin jos vaikka just
törmää tai tulee meidän pöytään istumaan tyyppi, että okei, että nämä tuntuu mun sielusta. Minä kysyn sitten ihan suoraan, että tunnet sietän tai että onko mikä fiilis sulla, niin se aika usein silleen niin kuin natsaa. Että se on niin kuin totta tavallaan, että vaikka olisi ihan silleen eri-ikäisiä tai tavallaan muuten erilaisia, mutta että siinä on joku semmoinen syvempi yhteys. Niin kuin. Voisi ottaa itsekin käyttöön tuonne tunnet sietän. Koska joo, siis kyllä se tunne siellä on ihan ehdottomasti, mutta se, että saako sitä itse jotenkin kuitenkaan avauduttua vielä ihan täysin. Ehkä jotenkin se, kun itse on fyysinen ihminen, niin sitä tavallaan, en puhu nyt seksistä, mutta se semmoinen niin kuin fyysinen läheisyys saattaisi jollain tavalla sulattaa ehkä nopeammin. Että olisi jotain, että mitä nyt voisi olla vaikka kaulailtaisi tai halailtaisi tai jotain semmoista, niin musta tuntuu, että silloin itsekin sulaa paljon nopeammin. No sun täytyy jatkossa hilautua kylkeen. Joo. Kiinni, miltä tämä tuntuu. Niin, saanko koskea sinua, kun nykyään jotenkin pelottaa myöskin se, koska ei itsekään tykkää siitä, jos joku tulee läpimään ilman, että se kysyy. Niin sitten se, että uskallanko kysyä ja mitä jos se torjuu minut. Ja vaikka siis pitäisihän siihen nyt jumalauta luottaa siihen just siihen energiaan ja siihen tunteeseen. Niin ja ei se nyt maailmanloppu ole, jos ei sä sit halukkaat. Minä on usein semmoinen, että minä kosken ihmisiä. Me oli jo niin heti silleen. Vaikka hipasin vaan polveen. Mutta että ei mulle kukaan ikinä tässä maailmassa sanonut, että vittu älä koske. Mitä sä teet tai mitään, siis silleen, niin kun, että minä jotenkin siis tiedostamatta sen, niin kun ehkä niin kun sen tilanteen, koska en mä ymmärrä tämmöisiä sosiaalisista koodeista mitään, että kyllä mä en ymmärrä, jos joku huoneen toiselta puolelta rupeaa vinkkailemaan silmää ja vilkuttelee ja mun takana ei ole ketään, niin että se niin kuin sit, että ai mie vai? Joo, niin siinä on se sosiaalinen koodi, minkä mä niin kuin ymmärrän, että ei mullakaan semmoista. Ja enkä mä välttämättä, mä vaan oon oma itteni, enkä edes tajuu välttämättä asioita. Tai sitten jos joku vetää puoleen tosi paljon ja mä tunnen jotenkin, että se molemmin puolesta vastaavaa, niin mä kyllä kysyn niin kuin sit suoraan, että niin kuin mikä fiilis, koska en mä jaksa kuluttaa mun aikaa semmoisiin asioihin, niin kuin, tai ruveta roikottaa jotain tai katella ja sitten siinä menee puoli vuotta, kun ei nähdä tai jotain semmoista, että en mä vaan jaksa. Se on ihan turhan päivästä. Joo, kyllä sen tietää jo tosiaan, niin kuin puhuttiinkin, niin heti alussa jo, että haluaako tästä ihmisestä katsoa itselleen mahdollista niin kuin parisuhdetta vai olisiko tämä enemmän kaveriaineesta vai? Nyt kun me lähdetään yhdessä baariin, niin kaikki juoksee karkuun. Eikä me vissiin olla tässä elämässä oltu kuin kerran yhdessä baarissa. Herranjestas. No ei vaan, ei meittiä pelätä tarvitse silleen, mutta siis yleistä pohdintaa vaan niinku, siis tavallaan niinku omasta semmosesta näkemyksestä, koska selvähän se on, että ei sitä nyt haluaisi niinku kuolla yksin, mutta minä en ainakaan aion niinku tyytyä enää yhtään mihinkään. Että... Joo, ei, väkisin ei, eikä mitään sellaista, mikä ei ole sitä, mitä toivoo. Et nyt tietysti tämä kuulostaa varmaan tosi mirsolta, mutta kun ei se sitten taas niinku sitäkään ole. Et ehkä lähtisi just tavallaan se energia edellä. Kyllä. Silleen, että, mutta kyllä niitä yhteisiä asioita pitää olla. Ja arvoja todellakin, joo. Ja sitä semmoista tilaa jotenkin niin, kyllä. olla, laskeutua siihen. Tilaa laskeutua. No niin. Laskeutuu, mihin nyt sitten laskeutuu, mutta ei helvatti. Tämä itse asiassa tämä osoittautui paljon vaikeammaksi aiheeksi kuin mitä mä jotenkin lähtökohtaisesti ajattelin. Ja jotenkin taas jännitti puhua tästä, näistä omista. Ehkä tämä on tietyllä tavalla niin henkilökohtainen aihe kuitenkin. No onhan se. Ja sitten se, että ei halua tavallaan antaa signaaleja. Just se, että kun sanon tätä, niin mitä tästä seuraa? Niin, mitähän me mahdettiin tällä jaksolla nyt sitten manifestoida, että sä laskeudut.
En tiedä minne, mutta laita raporttia sitten, että mistä heräsit. Ai, Mutta siis, mikä se jakson nimi olikaan? Se oli parasta ennen, mutta maku tallella. Mutta hei, nyt yksi kysymys. Ollaanko me muka parasta ennen? Tai siis, että mitä helvettiä? No kyllähän sitä ikää vähän on tullut ja joskus se harmittaa, kun näkee jossain semmoisen silmää miellyttävän yksilön ja sitten lähtee kävelemään vaikka kaupan kassalta. Se voi hitto, kun pitää olla näin vanha. Ai että. No ei sille voi mitään, elämä on semmoista. Pystyn samaistumaan. Yksi päivä olin salilla, siis siellä on käynyt vaan keski-ikäisiä ja semmoisia. Me sitten tekee loppuaerobisia siihen. Niin sitten siihen on tullut joku uusi ihminen, semmoinen miesihminen. Niin ennen kuin kerkisi ajatellaan yhtään mitään, no nyt alkoi Lyyti kirjoittaa. Sitten on kauheeta. Että kai tässä alkaisi olla ja sitten vähän valmis niinku deittailla, että jos oikeasti niinku sille kattelee ympärilleen jo niinku. Mutta tuohon parasta ennen kuin minä olen kokenut hirveät sellaista just epävarmuutta nimenomaan tämän iän takia siihen, että huoliiko tämän ikäistä enää kukaan ja muuta. Mutta sitten kun minä mietin sitä, nimenomaan tämän ikäisellähän on sitä kokemusta ja sitä varmuutta ja sitä itsetuntemusta ihan eri tavalla kuin mitä mulla on ollut nuorena. Ei voi tietenkään yleistää, mutta mitä mulla on ollut. Niin totta kai sitä on ollut ihan erilainen silloin nuorena ja enemmän hukassa. Ja Eihän se ikä niinku ole se juttu, mutta kyllä se nyt varmaan yhden sun toisen mielessä käy, kun näillä kynnyksillä on sinkku tai vähän vanhempana tai miksei nuorempanakin, että niinku, onko enää rumasti sanottuna semmoista markkina-arvoa? Niin, mutta sitten taas hitto soikoo, että meillä on tiettävästi tämä yksi elämä, niin kuin, mistä nyt olemme tietoisia. Että tällä hapituksella. Nyt, niin, juu, näinkin se voi ajatella. Niin miksi hitto soikoo ei sitten mene ja tee ja kokeile. Ja nämä on nyt niin kuin minulle myös sanoja, että tavallaan se luottamus siihen, että ja sitten jos joku ei lähde siihen mukaan, niin sitten ehkä joku toinen, jonka kanssa energiat mätsää, niin onkin valmis sitten. Niin, tai ehkä sen ensimmäisen kohtaamisen oli tarkoitus antaa jotain muuta, koska kyllä itse olen ainakin huomannut tästä, kun näitä on niin kuin tullut, niin kyllä universumi on antanut signaalia siitä, että niin kuin ei sun tarvitse mitään markkina-arvoja miettiä. Mutta sitten mikä mua ärsyttää suunnattomasti on se, että usein se on hyvin ulkonäkökeskeistä niin kuin sille, että niin kuin, kun haluaisi tulla niin kuin nähdyksi niin kuin ihmisenä ja niin kuin muutakin kuin sille, että miltä niin kuin näyttää tai näin, että se palaute on enemmän just niin kuin sitä, että niin kuin just sitä ulkonäköpuolta. Että mie koen olevani ihan tavallinen enkä mitenkään sen kummempi kuin kukaan muukaan, niin se on jotenkin semmoinen. Mutta sitten taas toisaalta, mitäpä muuta se vieras ihminen voi kommentoida kuin sitä ulkonäköä, jos ei vielä tunne. Et senkin puolen minä olen niinku ajatellut tässä. Et vaikka itseäkin ärsyttää se, että kiinnitetään huomiota ensin siihen ulkonäköön, mutta tavallaan, jos ei vielä tunneta, mistä muustakaan tavallaan sanoo. Mutta jos on kaksi kohteliaisuutta, mitä sanotaan, että sä oot kaunis, keskaria, no kuitenkin. Niin, jos sulle sanotaan, että sä oot kaunis ja sä oot kuuma, niin ostat sä ne molemmat. Kumpi niistä on sun mielestä parempi tämmöisessä tilanteessa? No sä oot kaunis, totta kai. Niin, koska se tekee sut niinku lihatiskin tarjontaa, niinku, että sä oot lihatiskin tarjontaa, kun sul, et sitä kuumaa asiaa. Niinku. Et ei sitä varmaan ajattele, ehkä sitä ei välttämättä se toinen osapuoli tarkoitakaan silleen, mutta sitten kun sitä tulee tarpeeksi sitä samanlaista dataa, niinku, ja mulla tulee ainakin sellainen olo, että hohhoja. Niin, että jotain nyt kokemuksiako tässä nyt sitten ollaan vaan hakemassa, tai ne toiset hakemassa, jotka kommentoi näin. Että niissä on niinku eri
vipa. On, koska kauneushan on myös sisäistä kauneutta, tai siis silleen, että se voi käsittää niin laajasti. Se on jotenkin paljon kauniimpi termi Kyllä. kuin toi. Vaikka siis kyllähän kuuma, totta kai sitä haluaa olla, siis totta kai myös kuuma, mutta se, että jos on se ensimmäinen, mitä sä kuulet joltain ihmiset, totta kai sitten tulee vähän sellainen, että Niin. kiitti hei vaan. Joo. Sitten olisi hirveän kiva, jos saisi olla niin kuin nainen, silleen niin kuin enemmän feminiini, että semmoista maskuliinisuutta jollain tasolla kaipaa, että se ei tarkoita, että pitää tehdä kaikki miesten työt ja on hirveän tarkka vanhanaikainen tämmöinen, tai että mies ei saa itkeä tai olla herkkä, päinvastoin. Minusta ne on niin kuin vahvuuksia ja erittäin positiivisia piirteitä, mutta niin kuin, niin kuin joku veisi välillä. Totta kai se voi olla hankalaa tällaisen vähän vahvemman ihmisen kanssa, niin kuin, joka hoitaa kyllä kaikkia, haluaa antaa toiselle kaikkea hyvää ja niin kuin näin. Mutta sitten kyllä niin kuin sen toisen osapuolen myöskin pitäisi niin kuin löytää se paikkansa niin kuin siinä, eikä silleen, että vaikka niin kuin jää siihen, mutta seurailee sivusta tai niin kuin, että se on epäbalanssissa se, vaan että se olisi juuri niin kuin se antaminen ja saaminen niin kuin balanssissa siinäkin. Mun mielestä hyvä lähtökohta siinä on se, että se toinen ilmaisee suoraan, Kyllä. mitä se haluaa ja mitä se toivoo. Tai mitä hän haluaa, mitä hän toivoo. Mitä hän ajattelee, mitä hän tuntee, mitä hän kokee. Mikään ei suhde toimi, jos ei puhuta. Totta kai semmoiseen voi jäädä ja joku voi olla ihan tyytyväinenkin, mutta mä kuolen hiljaa sisältä semmoiseen, jos se toimii vaan, että minä puhun ja toinen vaan niin kuin elää sen mukana, mikä se mun maailma on, tai sitten reagoi niin kuin niihin asioihin välttämättä ei niin hyvin. Niin, ja sitten jos se tuntuu siinä ilmapiirissä, että toinen ei ehkä ole ihan tyytyväinen, mutta hän ei sano sitä, niin eihän siitä tule yhtään mitään, se häviää umpikujaa. Autenttista. Niin, että vaikka kuin olisi siis kun tämähän ei sulje pois sitten sitä miehen herkkyyttä tai kumppanin herkkyyttä. Niin. Että voi olla ihan yhtä aikaa herkkä ja pehmeä, mutta se, että uskaltaisi kuitenkin sanoa, että ei se tarkoita sitä, että hän päättää kaikesta tai että minä päätän kaikesta. Mutta se, että jos ei niitä asioita sanoteta, niin sitten, mitä siinä sitten käy niiden päätösten kanssa? Huonosti. Been there, done that. Niin. Et mä en ainakaan enää ei siis kerta kaikkiaan semmoista. Et sit jos ollaan tuppisuita, niin kiitos ja hei. Ei vaan niinku, semmoinen ei kulje yhtään mihinkään. Ja just niin kuin tässä jossain kohtaa oli puhe siitä, että yhdessä kasvamisesta ja muuta, niin ethän sä voi niin kuin kasvaa toisen ihmisen kanssa ja tukea sitä asioissa niin kuin, ja hän puolestaan niin kuin sua, jos et sä tiedä, että mitä siellä niin kuin toisen ihmisen sisäisessä kaikkeudessa niin kuin tapahtuu. Toki joillain voi kestää just hetki ennen kuin ne avautuu enemmän siihen kommunikaatioon. Niin, totta kai. Ei sitä nyt ensimmäisellä kerralla tarvitse selittää ja tilittää koko sukuhistoriaa ja kertoa sille. Ja sitten jonkun käsityksen mukaan, niin jossain on jotain ohjeita joskus niin kuin ohi mennyt, että ei pitäisikään ensimmäisellä kerralla niin kuin kertoa kaikkea. Mutta minä olen semmoinen, että minä kyllä mielelläni sanoisin kaikille, että mitä minä teen, että minä olen medio. Koska en mä halua johtaa ketään niin taas sit harhaa sillä, että okei, että jos tämä on semmoinen maailma, mikä on sulle totaalisen no, niin tämä on se hetki, että hei, oli kiva nähdä ja kaikkea hyvää. Että tavallaan se on niin iso semmoinen harhaan johtamisen vaara, että koko tässä elämässä 20 vuoden aikana en ole tavannut kuin yhden sellaisen miehen, joka on poistunut paikalta. Et miehet on kyllä hirveän niin kuin vastaanottavaisia sille, että vaikka enää ymmärtäisikään sitä maailmaa niin kuin täysin tai uskoisi siihen, mutta sitten se onkin se juttu, että onko siinä niin kuin molemmin puolin kunnioitus, niin kuin, että okei, että
sä teet tota asiaa, että toi ei ole mun juttu tai mä en usko siihen, mutta mulla on sit omani, mutta et se respekti. Joo, ja sähän voi tosi paljon antaa rikkautta siihen suhteeseen. Kyllä. On ihan erilaiset mielenkiinnon kohteet. Ei täysin erilaiset, mutta että on vähän niin kuin eri juttuja. Et kun on se kunnioitus, niin se voi tehdä hyvin mielenkiintoistakin. Siinä voi Kyllä. oppia tosi paljon siltä toiselta. Kyllä. Sitten. Ja sehän on ihan parhautta, niin kuin, että siitä niin kuin, just molemmat sais ja menis eteenpäin ja niin kuin näin. Tällaisia mietteitä tänään. Kaikenlaisia aatoksia sitä tässä elämän melskeissä tulee, mutta tämä tosiaan on meidän näkemys ja kokemus ja mitä me halutaan ja teemme asioita niin kuin nähdään. Että... Ja jos herää jotain kysymyksiä tai mietteitä, niin sitten ehdottomasti laittakaa viestiä tai kommenttia sinne YouTubeen tai somekanaviin. Niin, eli deittikutsut. Joo! Ei vaan, se oli vitsi. Joo, jännä, että tämä tuli just. Sinä aloit myymään meitä. Herran Jumala, YouTube. Ai kauhe. Siellä on kuule postilaatikot täynnä. Niin, Hanna, mitä manifestoit just? No ei vaan. Meillä on vähän tällainen raju tää huumori, mutta... Älkää ottako yhteyttä, pysykää kaukana. Saa laittaa kysymyksiä tai mitä nyt jos ikinä on, en sitä koskaan tiedä, mitä tässä elämässä tapahtuu, mutta kiitos, että katsoit hei ja kuuntelit. Kiitos. Ja tosiaan palataan taas seuraavassa jaksossa. Moikka! Moikka! Oi oi.